Illan rauhallinen tunnelma katkeaa kuitenkin nopeasti. Jalkakäytävällä puhkeaa tappelu. Poliisi! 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 Rauhoitu! Rauhoitu! Poliisi on tässä! Poliisi! Oli! Mene maahan! Pidä kädet siinä. Hei! Satanen tarttis tähän. Fuck you! Ateneumi eteen partio. Huono, fuck you! Tappelupaikalle. Mä nussit ylös alas. Mä taas kiinni. Ja oikeastaan kaksi partio. Hei, pyydä lanssiita. Ja häke, Satanen. Fuck you! No tässä on 03. Ateneumi edessä ja tässä on aika pahasti saanut näkönsä. Tää tarvii ainakin yhden sairasauto tähän. Seppo ja Jari saavat riitapukarit hallintaan, mutta molemmat vuotavat verta keskinäisen tappelun ujakkansa seurauksena. Otat sä Pian kanssa tonne auttaa? Ota. Täytyy varmaan sen verran sitä ylös nostaa ja katsoa, ennen kuin se sairasauto tulee, ettei sillä ole taskuus mitään. Tää tosta kumihanskaa käteen niin sanotusti. Katsotaan sen verran vaan, että päällisin puoli äkkiä. Sitten laitetaan sitä takaisin istuun sen jälkeen. Tää puoli on ihan ok. Okay. Mun puolesta se on valmis. Joo. On meidän kotimaa. Mä oon kotimaa. Tunsitko sä toisen kaveri? Tunsitko sä Ei. Et? Täytyy sit kohta katsoa, kun se sairasauto tulee, niin... Täytyy se toikin katsoa kyllä, missä kunnossa se on. Ole hiljaa nyt, ole hiljaa. Aikka on ihan ok, kun et huuda. Kato, sairasauto tulee vähän kattoo sun vammojas tossa ja sit mietitään, mitä me tehdään sun kanssa. Sä oot nyt kuitenkin yhtä lailla kuin hänkin pahoinpitelystä epäilty. Mä haluan kotiin. Joo. Joo, sä pääset kohta. Kuuntele, sä oot pahoinpitelystä epäilty. Kuka tehnyt mitä? Joo. Me ollaan vaan pelmäs. Me ollaan vaan futista pelmäs. Ei se siltä näyttänyt äsken, että futista pelattiin. Sepon aiemmin kohteeseen pyytämä ensihoidon yksikkö saapuu paikalle tarkistamaan riitapukarien vointia. Noniin. Tapahtumien kulku on vielä hämärän peitossa. Missä sä kaaduit? Mä kaadun tuosta portaita alas. Portaita alas? Tönäskö tää sun portaita alas? Ei kun niin tuosta portaita alas mä kaadun. Tönäskö tää sun portaissa tämä toinen kaveri? Ei, kukaan tehdä. Mä vaan kaadun. Olit niin humalassa? Joo. Selvä. Portaita kuulemma kaatui no niin. Humalassa. Me nähtiin väärin vissi. Kyllä. Aika kovaa ne yhteytös otti kyllä. Että melkein voisi vapauttaa teidät, jos te käytte kippaamassa tuon. Tän mei. Niin. Joo. Ei se mihkään lähde kyllä toi sairasauto mukaan läsi kerran mitään on ihmeempää. Joo. Kiitos. Yes. Moi. Niin noista portaista. Tohon mä isken. Eli sä kaaduit noissa portaissa? Joo. Ja tuossa ei tapahtunut äsken mitään, vai? Joo, ei. Ei mitään. Joo. Molempia riitapukareita epäillään pahoinpitelystä. Tappelun toisen osapuolen mukaan vammat ovat syntyneet portaikossa, eikä mitään riitaa ole ollut. Konstaapelien näkymys tilanteesta on hieman toisenlainen. Se on yllättävän usein, että tämä tarina menee just näin, vaikka siinä olisi todellisuudessa just käynyt ihan toisella tapaa. Että, niin kuin tässäkin tapauksessa. Vaan jännä, että se oma tarina voi olla ihan jotain muuta. Välillä voi olla montakin syytä ja ilmeisesti tässäkin oli jotain semmoista taustalla, että voi olla syntyperää samaa, mutta vähän eri suunnilta syntymämaata kotosi ja saattaa olla jotain riitoja jo sieltä lähtöisin ja ei kuitenkaan halua sitten noin sen enempää lähteä sitä juttua täällä paisuttelemaan. Tehdäänkö me rikosilmoitusta? Joo, tässä vaiheessa niin. Toinen on nyt poliisin suojissa ja toinen lähti sairasautolla sairaalaan. Sanotaan näin, että se oli semmoinen rajumapuolinen nyrkkitappelu toi. Joo. Joo. Ihan. Keskimääräistä rajumpi. Kyllä. Että onneksi oltiin oikeassa paikassa oikeaan aikaan ja päästiin keskeyttämään mitään vakavampaa.